Moi! Mä en oo nyt postannut taaskaan kauheasti sen Photoshopin takia vieläkään. Kaikki on yrittänyt kyllä saada sitä toimiin. Mutta se vaan ei oo nyt jotenkin toiminut. Mä oon poistanut sen ja ladannut uudestaan ja kaikkea, mutta se vaan ei toimi. Joo, mä oon lähdössä tässä ihan just töihin, mutta mä ajattelin just tehdä tämmösen pienen videon ja kertoa, että mitä on tapahtunut tai kaikkea. Niin. No tällä viikolla me Janitan kanssa tiistaina värjäiltiin kankaita. Kun me mennään huomenna kuvaamaan, niin sitä varten. Ja sitten niistäkin piti tehdä videopostaus, mutta kun ei videon muokkausohjelmaakaan nyt saa toimii mun koneella, mutta mun pikkuveli laittaa sen kai tänään, niin sen pitäisi alkaa sitten toimia. Joo, ja sitten mä kävin tossa toissapäivänä ostaa hiusvärejä. Kun mä tänään värjään, niin musta violetti random sekoitus. Niin mä voisin näyttää ne nyt. Eli tämmöisellä värinpoistolla ajattelin ottaa. Joku teistä tätä taisi suositellakin. Ja just mitä. Niin, että satuin sopivasti ostankin sitten tän. Sitten tämmönen musta. En oo ikinä käyttänyt tätä mustaa, mutta tää on hyvä. Ja sitten tää on Saimesopista. Vai miten se sanotaan? Nyt joo, mä puhun vähän hiljaa, koska äiti nukkuu. Niin, sit mä en oikein voi tässä metelöidä. Mutta joo, voisin näyttää mun asua. Eli mulla on tää mun laaklupaita, sitten tämmönen pinkki vipa vaan H&M:ltä. Joskus en tiedä. Pari vuotta sitten ostettu. Kuulukohan toi ääni edes? No ihan sama. Sitten Kinan farkut. Mitä vielä? Eipä sen ihmeellisemmin. Niin sitten käsikorut. Juuson ostama Kinasta. Sitten joku tällainen random sydän. Mä tosiaan eilen järjestelin mun huonetta uuteen uskoon tälleen. Ääni menee. Niin mulle tuotiin tällainen sänky, mikä mulla on ollut pienenä. Mut nyt se on ollut olohuoneessa. Ja mulla oli sit sellainen toinen sänky. Mut joo, mä sain nyt ton. Voisin tehdä siitäkin postausta. Nyt varmaan tässä viikonloppuna, jos me saadaan Janitan kanssa mun Photoshop toimiin ja sitten niin kun Janita on visu, niin sitten sillä saisi varmaan kätevemmin tästä kuvia. Mutta joo. Eipä mulla muuta. Moikka!